puhekielen sanoja, sanelu. Ota kynä ja paperi. Kuuntele sanat ja kirjoita ne. Kuulet jokaisen sanan 3 kertaa. Voikkari. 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 Punkku. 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 Skumppa. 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 Valkkari. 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 Kuohari. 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 Bisse. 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 Makrulaatikko. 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 Vastaukset. Voikkari. Voileipä. Punkku. Punaviini. Skumppa. Champagne. Valkkari. Valkoviini. Kuohari. Kuohuviini. Bisse. Olut. Makrulaatikko. Makaronilaatikko. Omppu. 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 Tomsku. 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 Bansku. Bansku.
Bansku. Jätski. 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 Jälkkäri. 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 Pipru. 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 Syödä rehua. Syödä rehua. Syödä rehua. Syödä rehua. Vastaukset. Omppu. Omena. Tomsku. Tomaatti. Bansku. Banaani. Jätski. Jäätelö. Jälkkäri. Jälkiruoka. Pipru. Pipari. Syödä rehua. Syödä salaattia, kasviksia, juureksia.